Mi to ale to tak mi tu to bude tak. Oj. Kajky on karkejte. Mikä lattia tämä on? Tiikki. Mitä? Tiikki lattia. Tiikki. Tää oli kiva vene, mä tykkäsin. Tosta mä menin aina ulos aina. Mitä? Laiturille hyppäkin aina tosta aina. Hyppäsit? Laiturille. Tuota jäistä. Joo, tosta luukku, kun pääsin ulos. Ei oo. Hä? Ei oo aurinkotuoleja ne. Mitä semmosia pehmusteita? Mä luulen, että ne on pehmusteita. On kiva muovia. Kohta mennä tohon ison akkaroihin. Mitä? Mikä se iso? Isoin. Mikä iso? Vene, isoin. Ihan tossa. Mennään kattoo. Let's go.